Unohdatko joskus sanoja, kun puhut suomea? Älä huoli, et ole yksin. Monilla ihmisillä on tämä ongelma, mutta minulla on hyviä uutisia sinulle. Tänään autan sinua. Annan sinulle 10 helppoa vinkkiä, joiden avulla muistat sanat paremmin, kun puhut suomea. Nämä vinkit tekevät puhumisesta helpompaa ja hauskempaa. Aloitetaan heti. Vinkki 1. Ajattele suomeksi. Monet ihmiset kääntävät päässään. He ajattelevat ensin omalla kielellään ja sitten suomeksi. Se kestää kauan. Aivosi tarvitsevat paljon aikaa. Et löydä sanoja nopeasti. Kun ajattelet suoraan suomeksi, se on helpompaa. Sanat tulevat nopeammin. Miten voit harjoitella sitä? Aloita pienestä. Katso aurinkoa ja ajattele. Aurinko on kirkas. Syö leipää ja ajattele. Leipä maistuu hyvältä. Mene nukkumaan ja ajattele. Olen väsynyt. Sano yksinkertaisia lauseita päässäsi. Tee se joka päivä. Aivosi oppivat nopeammin. Voit myös puhua itsellesi. Esimerkiksi kokatessa. Sano. Leikkaan tomaatit. Keitän pastan. Aivosi yhdistävät sanat siihen, mitä teet, niin ne pysyvät paremmin mielessä. Aluksi se on vaikeeta, lauseet ovat ehkä hitaita, mutta se on normaalia. Päivä päivältä se paranee, jossain vaiheessa huomaat. Ajattelet automaattisesti suomeksi. Sinun ei enää tarvitse kääntää. Se tekee sinusta nopeamman ja varmemman. Vinkki 2. Käytä yksinkertaisia sanoja. Jos unohdat vaikean sanan, älä huoli. Älä lopeta puhumista. Sano lause vain helpolla sanalla. Esimerkiksi, haluat sanoa, että ruoka on herkullista, mutta et tunne sanaa. Sano silloin, ruoka on todella hyvää. Tai haluat sanoa, että talo on valtava, mutta unohdat sanan. Sano silloin, talo on todella iso. Näin voit jatkaa puhumista. On tärkeää, että et pysähdy. Ihmiset ymmärtävät sinua myös yksinkertaisilla sanoilla. Saat enemmän varmuutta. Tulet rohkeammaksi. Jos puhut usein, opit myöhemmin myös vaikeat sanat. Mutta alussa helpot sanat riittävät. Puhu yksinkertaisesti. Puhu selkeästi. Näin teet vähemmän virheitä ja sinulla on enemmän hauskaa. Vinkki 3. Puhu joka päivä. Jos haluat oppia paljon sanoja, sinun täytyy käyttää niitä. Sanat eivät pysy kauan päässä, jos vain luet tai kuuntelet. Aivosi tarvitsevat harjoitusta. Harjoitus tarkoittaa puhumista. Puhuminen on paras tapa pitää sanat mielessä. Siksi on tärkeää, että puhut suomea joka päivä. Ei ole väliä, onko sinulla paljon vai vähän aikaa. Jo muutama minuutti päivässä auttaa sinua. Kuvittele, että suomi on kuin urheilu. Kun harrastat urheilua, sinusta tulee vahvempi. Kun puhut, suomen kielesi vahvistuu. Puhu ystävän kanssa. Ehkä tunnet jonkun, joka myös opiskelee suomea. Voitte harjoitella yhdessä
Voitte tehdä yksinkertaisia keskusteluja, esimerkiksi päivästäsi, säästä tai ruuasta. Voitte myös esittää toisillenne kysymyksiä. Yksi kysyy, toinen vastaa. Näin opit uusia sanoja ja harjoittelet käyttämään niitä nopeasti. Jos sinulla ei ole kumppania, puhu yksin. Puhu itsellesi. Kerro itsellesi, mitä teet. Esimerkiksi, menen keittiöön, teen kahvia, juon kahvia. Näin harjoitat aivojasi käyttämään sanoja automaattisesti. Voit myös katsoa peiliin. Kuvittele, että puhut toiselle henkilölle. Puhu 2 minuuttia. Aluksi se on ehkä vaikeeta, mutta vähitellen se helpottuu. Hyvä harjoitus on myös nauhoittaa oma äänesi. Ota puhelin ja puhu jostain aiheesta. Sitten kuuntele nauhoitus. Ehkä huomaat virheitä. Ehkä huomaat, että puhut hitaasti. Se on hyvä, sillä niin näet, mitä voit parantaa. Valitse yksinkertaisia aiheita. Esimerkiksi, mitä tein tänään, tai mitä syön mielelläni, tai mitä haluan tehdä huomenna. Puhu hitaasti ja selkeästi. Toista sanat usein. Aivosi muistavat ne paremmin, kun sanot ja kuulet ne. Jos puhut joka päivä, huomaat, se helpottuu. Sanavarastosi kasvaa. Tulet varmemmaksi. Muutaman viikon kuluttua osaat tehdä pidempiä lauseita. Muutaman kuukauden kuluttua puhut sujuvammin. Joka päivä puhuminen on avain. Vinkki 4. Opi sanoja lauseissa. Monet ihmiset oppivat vain yksittäisiä sanoja. Mutta se ei usein riitä. Jos osaat vain yhden sanan, et aina tiedä, miten käytät sitä keskustelussa. Siksi on parempi oppia kokonaisia lauseita. Näin näet, miten sana toimii, ja voit heti käyttää sitä oikein. Kuvittele, että opit sanan kaunis. Jos harjoittelet vain sanaa, sinun täytyy miettiä. Miten teen lauseen? Mihin sana sopii? Se vie aikaa. Mutta jos opit heti lauseen, se on nopeampaa. Esimerkiksi, taivas on tänään kaunis. Voit käyttää tätä lausetta heti, kun puhut säästä. Aivosi muistavat sanan ja myös lauseen rakenteen. Näin opit kielioppia ja sanastoa samaan aikaan. Voit käyttää tätä tapaa monien sanojen kanssa. Ota uusi sana ja tee heti lause. Esimerkiksi sana väsynyt. Älä opi vain väsynyt, vaan sano, olen tänään väsynyt. Tai sana nopea. Älä opi vain nopea, vaan sano, auto ajaa nopeasti. Kun opit monta lausetta, voit vastata keskustelussa nopeammin. Sinun ei tarvitse miettiä pitkään, koska pääsi on jo tallentanut lauseet. Hyvä harjoitus on myös kirjoittaa pieniä dialogeja. Esimerkiksi, mitä kuuluu? Minulle kuuluu hyvää, sää on kaunis. Tällaiset pienet keskustelut auttavat sinua käyttämään sanoja oikeassa yhteydessä. Tee tämä harjoitus joka päivä.
Kirjoita tai sano 3 uutta lausetta uusilla sanoilla. Jonkin ajan kuluttua huomaat, että osaat paitsi sanoja, myös kokonaisia lauseita. Näin puhumisesi on paljon helpompaa ja luonnollisempaa. Vinkki 5. Käytä oppikortteja. Oppikortit ovat todella hyvä apu uusien sanojen oppimiseen ja muistamiseen. Ne ovat yksinkertaisia ja käytännöllisiä. Tarvitset vain pieniä paperikortteja tai sovelluksen puhelimeesi. Kortin toiselle puolelle kirjoitat suomen sanan. Toiselle puolelle kirjoitat merkityksen omalla kielelläsi tai piirrät pienen kuvan. Kuvien avulla on usein helpompaa, koska aivosi muistavat kuvat paremmin kuin sanat. Jos harjoittelet korttien kanssa vain 5 minuuttia päivässä, huomaat pian suuren eron. Pääsi toistaa sanoja yhä uudelleen, ja niin ne pysyvät pitkään muistissa. Voit käyttää kortteja kaikkialla, esimerkiksi bussissa, koulussa, tauolla tai ennen nukkumaan menoa. Ota muutama kortti mukaan ja katso niitä, kun sinulla on aikaa. Näin oppimisesta tulee pieni tapa. Hyvä vinkki on sekoittaa kortit. Näin näet, tunnetko sanat oikeasti vai vain toistat ne ulkoa. Jos tiedät sanan heti, laita kortti sivuun. Jos et tiedä, harjoittele useammin. Jotkut sovellukset tekevät tämän automaattisesti. Ne näyttävät vaikeita sanoja useammin ja helppoja sanoja harvemmin. Näin opit nopeammin. Voit myös harjoitella ystävän kanssa. Toinen näyttää kortin, toinen sanoo sanan tai merkityksen. Se on hauskaa ja opitte yhdessä. Oppikortit ovat pieni keino, jolla on suuri vaikutus. Jos käytät niitä joka päivä, huomaat, että opit uusia sanoja paljon nopeammin, etkä enää unohda niitä helposti puhuessasi. Vinkki 6. Katso ja kuuntele suomeksi. Aivosi oppivat nopeammin, kun kuulet suomea joka päivä. Kieli on kuin musiikkia, se tulee korvaasi, ja pääsi muistaa äänet ja sanat. Kun kuulet usein suomea, ala tunnistaa sanat yhä uudelleen, ja niin ne pysyvät paremmin muistissa. Hyvä harjoitus on katsoa videoita suomeksi. Ota yksinkertaisia videoita tai elokuvia tekstityksillä. Näin voit kuunnella ja lukea samaan aikaan. Aivosi yhdistävät kuvan, äänen ja kirjoituksen. Se tekee oppimisesta helpompaa. Voit myös kuunnella suomalaisia podcasteja. Etsi aiheita, joista pidät, esimerkiksi matkustaminen, urheilu tai tarinat. Aluksi et ehkä ymmärrä kaikkea, mutta se on normaalia. Korvasi tottuvat kieleen ajan kanssa. Myös suomalainen musiikki on hyvä mahdollisuus. Kuuntele laulua monta kertaa. Ehkä laulat mukana. Näin opit sanoja
leikillisesti. Tärkeää on, että kuuntelet säännöllisesti, mieluiten joka päivä. Jo 10 minuuttia riittää. Kuuntele kokatessa, kävellessä tai bussissa. Kun kuulet samoja sanoja ja lauseita usein, aivosi tallentavat ne automaattisesti. Sinun ei tarvitse kääntää kaikkea. Ajan kanssa ymmärrät merkityksen itse. Näin tulet paremmaksi paitsi ymmärtämisessä myös puhumisessa. Suustasi tulee helpommin sitä, mitä korvasi on usein kuullut. Katso ja kuuntele siis mahdollisimman paljon suomea. Se on hauskaa ja vie sinua nopeasti eteenpäin. Vinkki 7. Toista ja käytä uusia sanoja. Kun opit uuden sanan, ei riitä lukea se vain kerran. Aivosi unohtavat sen nopeasti, jos näet sanan, mutta et käytä sitä. Siksi sinun täytyy toistaa sana usein. Sano se ääneen, mieluiten 5 kertaa peräkkäin. Näin harjoittelet muistia ja ääntämistä. Suusi tottuu sanaan ja myöhemmin se tulee helpommin. Toista sana ei vain yksin, vaan myös lauseissa. Näin huomaat, miten sitä käytetään oikeasti. Esimerkiksi sanalla jännittävä. Sano, tämä elokuva on jännittävä. Sano myös, päiväni oli jännittävä ja suomen oppiminen on jännittävää. Näet, että yhdellä sanalla voit tehdä monta lausetta. Aivosi muistavat sanat paremmin, kun ne esiintyvät eri tilanteissa. Voit tehdä tämän harjoituksen jokaisella uudella sanalla. Ota sana, sano se ääneen, tee 3 tai 4 lausetta ja toista ne. Jos teet tämän säännöllisesti, sanat pysyvät pitkään mielessä. Hyvä idea on myös käyttää uudet sanat heti arjessa. Kirjoita pieniä tekstejä tai lyhyitä viestejä uusilla sanoilla. Tai kerro jollekulle tarina ja lisää uusi sana sinne. Mitä useammin käytät sanaa aktiivisesti, sitä nopeammin se kuuluu sanavarastoon. Näin tulet varmemmaksi, sujuvammaksi ja suomesi paranee joka päivä. Vinkki 8. Pysy rauhallisena. Jos unohdat sanan, se ei ole vakavaa. Se tapahtuu kaikille ihmisille, myös äidinkielen puhujille. Tärkeää on, ettet panikoi. Hengitä syvään ja jatka hitaasti. Voit selittää sanan eri tavalla. Esimerkiksi jos et muista sanaa sateenvarjo, voit sanoa, se on asia, jota käytämme, kun sataa. Muut ymmärtävät sinua. Voit myös käyttää käsiäsi tai eleitäsi. Usein se auttaa paljon. Muista, suomea puhua ei tarkoita olla täydellinen. Kukaan ei puhu aina täydellisesti. Tärkeintä on, että muut ymmärtävät sinua. Kun pysyt rauhallisena, saat enemmän itseluottamusta. Opit olemaan joustava ja löydät muita tapoja sanoa asioita. Ajan kanssa siitä tulee helpompaa ja huomaat,
että unohdat vähemmän sanoja. Jatka puhumista, vaikka se ei olisi täydellistä. Se on paras tie tulla paremmaksi. Vinkki 9. Kirjoita enemmän. Kirjoittaminen on todella hyvä harjoitus oppia ja muistaa sanoja. Kun mä kirjoitat sanoja, aivosi muistavat ne paremmin, koska näet ne ja käytät niitä samaan aikaan. Siksi on hyödyllistä omistaa pieni vihko. Kirjoita sinne joka päivä jotakin. 1 lause riittää. Voit kirjoittaa päivästäsi esimerkiksi, tänään olin koulussa. Voit myös kirjoittaa tunteistasi, esimerkiksi, olen väsynyt tai olen iloinen. Tai kirjoittaa suunnitelmistasi. Huomenna menen ostoksille. Ei ole väliä mitä kirjoitat, tärkeää on tehdä se säännöllisesti. Jos osaat enemmän, kirjoita myös pidempiä lauseita tai pieniä tekstejä. Näin opit yhdistämään sanoja oikein. Huomaat, että se auttaa sinua puhumisessa. Aivosi muistavat lauseet, jotka olet jo kirjoittanut, ja sanat tulevat nopeammin. Kirjoita hitaasti ja kiinnitä huomiota sanoihin. Jos opit uuden sanan, käytä sitä heti lauseessa. Näin muistat sen paremmin. Tee tämä joka päivä, vaikka vain muutaman minuutin ajan. Ajan myötä sinulla on paljon lauseita kerättynä. Voit lukea ne uudelleen ja nähdä, kuinka paljon olet jo oppinut. Kirjoittaminen tekee sinusta varmemman ja antaa enemmän harjoitusta puhumiseen. Vinkki 10. Yhdistä sanat kuviin. Aivosi muistavat kuvat paljon paremmin kuin vain sanat. Siksi on hyvä idea harjoitella uusia sanoja kuvien kanssa. Katso esinettä ja sano sen nimi suomeksi. Jos näet omenan, sano omena. Jos näet tuolin, sano tuoli. Näin muistat sanat nopeammin, koska pääsi tallentaa kuvan ja sanan yhdessä. Voit tehdä tämän harjoituksen missä tahansa, kotona, koulussa, kadulla tai kaupassa. Näet kaikkialla asioita, jotka voit nimetä suomeksi. Katso ympärillesi ja sano sanat hiljaa tai ääneen. Jos opit uuden sanan, etsi heti kuva sille. Voit piirtää sen, etsiä sen internetistä tai leikata sen lehdestä. Kirjoita sana kuvan alle ja katso sitä usein. Näin se pysyy mielessä. Jotkut ihmiset tekevät jopa kortteja kuvilla ja sanoilla. Se on hyvä apu, jos haluat oppia paljon uusia sanoja. Mitä useammin yhdistät sanan kuvaan, sitä nopeammin voit käyttää sitä puhuessa. Aivosi eivät unohda niin helposti, koska ne tallentavat muutakin kuin kirjaimia. Kokeile tätä menetelmää joka päivä. Näet, että se on hauskaa ja että opit sanat paljon helpommin ja pysyvästi. Nyt on sinun vuorosi. Mikä vinkki on sinulle tärkein? Onko sinulla ehkä oma tapasi oppia suomea? Jaa kokemuksesi kommenteissa, jotta myös muut voivat hyötyä niistä. Näin autamme toisiamme ja teemme suomen oppimisesta helpompaa
ja mielenkiintoisempaa. Kiitos, että katsoit videon loppuun asti. Jos pidit siitä, anna tykkäys, jaa video ystävillesi ja tilaa kanavani, jotta et menetä uusia vinkkejä. Nähdään ensi kerralla.